У нас прошел день тренировок Фьювинка. Сегодня пятница. Завтра у нас квалификация. С утра будет 1 час тренировок и едет 2 попытки квалификации. Что у нас сегодня было? Мы сегодня поездили в дождик и также по сухому. И сухо-мокро, короче, у нас все было. Также покатали парные. Что могу сказать? По дождю в целом прикольно контролируемо. Я еду уже в угле и контролирую его. В принципе, мне понравилось ездить. Потом стало мокро, сухо. Я, короче, начал перестраиваться на другую погоду. Поехали парно. Парно я уже почти год вообще не ездил ни с кем. Уже забыл, что такое парно. Хотя вроде был в Лапово гонял. Ну, короче, как-то все забылось. Парно, первые пару проездов было плохих. Потом на Стрит 6 офигенный заезд получился. Там первая постановка не очень, но потом в целом все отлично. Вот. Что еще могу сказать? Машина целая, одно колесо разулось, отваливался мотор всего 1 раз, перепрошились 2 раза. Полик сделал прям удаленно все, прошивку, круто, быстро. Вот. Завтра будет квалификация, посмотрим, как выступим. Надо набирать 90 баллов, потому что если я не возьму 90+, я очень сильно расстроюсь и буду вообще печалиться. Так что завтра будет. Seuraavana vuorossa Sergei Grevtsov lähtee sieltä omalla BMWllä liikenteeseen. Katsotaan, miten Sergei saa sitten todella ison kulmaa kytkeen. Kyllä siitä heti viivan jälkeen näytti aivan siltä, että lähtee lapasesta, mutta ei lähtenyt. Sai pidettyä siellä vielä hallinnassa, mutta on atakkia. Nyt on atakkia Sergein ajamisessa ja Sergei on kyllä tunnettu siitä, että sitä atakkia ja intoa ja vauhtia tuntuu olevan ja kyllä niin kuin auto ajetaan koko ajan 100% ja siltä tämä suoritus näyttääkin sieltä vielä muuria pitkin ja vähän olisi voinut olla lähempänä muuriakin, mutta kyllä varsinkin tässä Pro 2 niin kyllä toikin on jo erittäin hyvä suoritus. Ei on aina iloinen, asenne on kohdillaan, mikään ei ole ongelma, vaikka Lapuallakin koko etukalusta meni palasiksi, niin Sergei totesi, että ei ongelmaa, korjataan pois ja tästä Sergeille 62 pistettä ja sija 14, eli ihan Не получилось у меня поставиться, я манджи начал ехать в лип, потом поставился, скорости уже не занес и первую дугу, первый клип не попал. Ну и, короче, дальше все пошло не по плану. Во второй что-то влетело, с третьего выехал, не дотянул, ну и, короче, баллов мало, проезд плохой. Надеемся на вторую попытку, 90+. Seuraavana vuorossa aina iloinen Sergei Grevtsov, pohjilla 62 pistettä, sijoitus tällä hetkellä 41. Ja katsotaan, miten Grevtsov pääsee sitten tähän toiseen vetoon. Atakkia varmasti ja iloa kaiken kukkuraksi on tarjolla todella paljon. Sieltä Grevtsov löytää ensimmäisen klippiin ihan semi-ok, toisen klippiin sitten paljon paremminkin jo. Katsotaan isolla kulmalla työntää, kun Grevtsov vähän vasemmalla jalalla jarruttelee, eturenkaastakin nousee pikkasen savua, kun se menee lukkoon toi kevyempi pyörä tuolta ja saa vaihdettua puoleen hyvin nelosklipille, sitten vielä betonin viereen. Tulee Grevtsov tähänkin ja jatkaa sieltä aivan vasenta reunaa, kuten on pyydetty. Nyt oli hyvän näköinen setti ja kyllä mä uskon, että tällä nyt jotain parannuksia kyllä saadaan ihan varmasti. Tässä ihan pysynyt siitä varmasti vähennys, mutta muuten erittäin hyvänäköinen veto. Ja levittelee käsiä ja ihan itsekään tiedä, että mitä juuri tapahtui. No voin kertoa, että ajoit juuri drifting-kilpailussa suorituksen siihen ja se oli ihan näyttäväkin vielä kaiken lisäksi. Jos jäi epäselväksi, niin katso itse videolta. Ja kova on korotus, 80 pistettä ja siellä oli 15 ja kirkkaasti huomiseen kaavioon, joten mahtava homma. Siinä oli onnistunut suoritus. Kyllä, todellakin. Я недоволен своим проездом. Опять постановка была очень плохая, опять куда-то влип. Я не смог кинуть машину. Опять влип, бросил. Понимаю, что не доезжая, нажал тормоз, чтобы проехать первую дугу.
После первого клипа я понял, что нужно разгоняться, давить. Короче, жарил на полную, но в целом концовка была хорошая, но постановка и первый клип вообще никуда не шло. Можно было еще там баллов 5, там 7 добавить. Так что могу лучше, недоволен результатом. Ну, результатом доволен, недоволен проездом. Результат 80 баллов по-любому проходной. Мы завтра едем парно, а это будет уже весело. О, блин, тяжело. Rataa selvittämään todella kovaa kyllä. Näyttää kyllä Koskivähälä tulevan, katsotaan. Ei paina kuitenkaan minkään. Ja massiivisen kulmaa autoa sieltä pystyy ajamaan aivan ulkoreunaa pitkin. Sergei seurailee todella hyvän näköisesti tuota linjaa pitkin. Vaihtaa puolta aikaa ajoissa Koskivähälä tuohon, mutta saa kuitenkin osumaan sen linjansa todella maukkaasti tuonne radan ulkoreunaa pitkin. Ajaa koko mutkan läpi. Juuri niin kuin kuuluukin. Grevtsovi on hyvä tulla siinä perässä ja seurailla katsoa mihin suuntaan mennään. Ei suurempia ongelmia. Tässä kohtaa nyt tulee Grevtsov isolla kulmalla ja saa kuitenkin ihmeen kaupalla auto tasoitettua siihen suoraan Koskivähälän perään. Koskivähälä työntää sitten vielä viimeisen mutkan ja Grevtsov tulee aivan kyljessä kiinni siinä, kun hän ei nyt vaan kolisi mitenkään eikä kolise. Hyvän näköinen veto kyllä molemmin puolin. Kyllä. Nyt katsotaan miten onnistuu sitten Sergei Grevtsov lähtee omaan liiniinsä. Koskivähälä lähtee seuraamaan. Grevtsov painaa auton isolla kulmaa. Koskivähälä nimenomaan vähän pienemmän kulmaa. Tulee nyt ajaa kyllä todella leveille sitten Grevtsov tässä ensimmäisessä mutkassa. Vaihtaa puolta todella isoa kulmaa. Näyttää siltä, että ei pysty pysymään, mutta kyllä vaan pysyy siellä isossa kulmassa. Koskivähälä tulee aivan siinä etunurkan kohdalla. Joutuu nimenomaan antaa tuossa kulmassa nyt vähän anteeksi sitten puolestaan sitten Grevtsoville. Grevtsov vaihtaa sieltä puolta nelosklipille ja nyt tulee vettä kyllä aivan solkenaan. Katsotaan miten tästä nyt sitten kuljettajat selviytyvät. Sitten toiseen suuntaan vielä siitä viimeinen mutka ja kohti muuria nyt jää Grevtsovin ajolinja aika sisälle, mutta Koskivähälä seurailee siinä turvallisen etäisyyden päässä eikä mitään. Drift.inc-palvelussa yleisön äänet ovat jakautuneet niin, että 74,8% äänensä antaneista ovat antaneet äänensä Emil Koskivähälälle. Лидером более-менее проехал, пятый клип чуть-чуть не взял, по-моему, я его не взял, либо в конце взял. А так в целом хороший был проезд, и я ему напикил вторым, прям летал хорошо. Так что ждем. Хорошо, что судьи думают, это замечательно, что думают. Значит, не все так просто. Хороший был проезд, Марк был хороший. Tosiaan käytössä on oma uusinta järjestelmä, pystyvät katsomaan kameroita tästä parista jatkoon. Emil Koskivähälä ja jakautuneen ääneen Juola antoi äänensä Grevtsoville ja Hökkää Sorri sitten puolesta. Могло бы быть и лучше, но короче как есть. Залип в четвертом клипе, я прям подзалип и кинулся и возможно его вообще не взял. Там рваная хуйня была. Реально я что-то сочковал туда залетать и я подлип. И пятую я не поставил рядом, то есть я ехал, по-моему, в середину пятого клипа и проехал только с середины. Минус четвертый, минус половина пятого. Я думаю, что из-за этого я проебал. А так в целом неплохо было. Я не знаю, как он там ехал за мной, близко или нет, сейчас посмотрю. Ладно, я отцепляюсь.